ajatuksia toinen toistaa synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuvaa rypenis. Niin moro vaan kaikille, meikäläisten nimi on Jontlokseen, ehdämme tulla uuteen videoon, parita videoajan on, että M15 pyytää, että mä tekisin liveen, niin tehdään sitten liveen. Joo, mä ehkä tein M15 vuoksi näiden nimeitä, kun hän niin jatkuvasti pyytää, että mä tekisin liveen. Ja mä muutenkin tykkään tehdä liveen, niin miksei. Vaikka näitä vihakommentteja tulee aika paljon, mutta ei voi mitään. Ne joutuu aina sitten pännille, jos tulee vihakommentteja. Että Näin on. Joo, mä päätin nyt sitten luopua live-tauvosta ja päätän livettä tännekin kanavalle, kun sitä 15 kertaa haluaa. Ei se sitä myönnä, mutta musta tuntuu, että se ei vähän halua. Niitä sitten liveitä. Et, joo. Näin on. Mut joo. Tehdään nyt sitten tän loppuvuoden joka päivä nimeä. Ihan joka päivä. Niin tehdään se M15 tyytyväiseksi. Näin on. Joka päivä livee, tänään tulee livee ja vaikka piti jatkoa 27. päivänä live, mutta se alkoikin jo tänään. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa!